Terve taas kaikille, se oli Skanerva Vlog. Ja minä kun luulin, että minulle tulee musta joulu tänne Lappeenrantaan, mutta ei se sieltä kyllä sitten näytä. Mut joo, eilen minulla oli synttärit ja minun piti kuvata eilen videota, mutta se vähän meni siinä, kun minun piti käydä katsoa meidän äidin keikkaa. Kun se lauloi yhdessä kirkossa, niin minun piti käydä katsoa sitä. Se loppui 10:00 ja porukat kävikin sitten nukkumaan, niin ette tuo olisi kuullut minun äänestä yhtään mitään. Minä sitten ajattelin, että minä säästän sen nyt tälle päivälle, kun on valossa ja näin. Ja pystyn puhumaan niinku kovempaakin. Joo, meillä oli eilen synttärit. Minä sain rahaa. Ja sit minä sain tän takin. Tää on tällainen, mikä tää on, aika pitkä takki. Minä sanoin iskälle, että mennään katsomaan tällaista takkia, että minä tarvii uuden takin, koska meillä oli aika huono takki. Tän minä sit halusin ja tän minä sit sain. Ja sit minä sain, rahaa sain, koska minulla ei ollut mitään sellaista erityistä toivomusta, että mitä minä haluaisin synttärilahjaksi, koska minä en oikeastaan tarvii yhtään mitään. Minulla on pleikkari, minulla on telkkari, minulla on tietokone, minulla on kaikki mitä me tarviin. Tällä hetkellä se raha on ihan hyvä, koska sit minä voin ostaa sillä ihan mitä tahansa minä itse haluan, kun tekee mieli. Niin sellainen ajateltiin. Ja eilinen meni vähän sellainen, että heräsin aamulla ja join kupi kahvia ja menin kouluun ja kaikkea tällaista, niin se ei ollut kovin erityinen synttäripäivä. Tuntui ihan samalta kuin joku normaali perjantaipäivä. Niin ei siinä ole valittelemista. Nyt on 15. Tänään pitäisi mennä sinne Raksiin syömään kavereiden kanssa. Ja huomenna sitten pitäisi mennä niin sanotusti viettämään porukoiden kanssa minun synttäreitä. Me mennään syömään johonkin ja sitten me mennään kattoo Hobbitti se 3 ja vähän tällaista, että en itse pitänyt mitään erityisiä synttärikestejä, koska mä näen sen aika tyhmänä, koska en jaksa mitään iso kaveriporukka synttärikestejä pitää. Me oli sit yksin eilen oikeastaan kotona. Ja joo, me oon ihan tyytyväinen tähän takkiin. Tää on tällainen mukava karvahuppunen. Tosi lämmin. Ja täällähän sataa oikeesti lunta. Täällä sataa tosi paljon lunta. Ja joo, siinä meni traktori. Oon ihan tyytyväinen, että me on 15 nyt. Mopo-ikä alkaa ja keväällä sitten mopoa sit hankkimaan ja mopokortti vähän siinä aikaisemmin ja ei oo enää kuin 11 päivää, niin on joulu. Pitäisköhän jouluksikin keksiä jotain niinku tällaista, että mä teen niinku videota tai jotain tällaista. Voisin ehkä miettiä asiaa. Kohtahan me ollaan tulossa 5000 tilaajaa, se on eikäs paljon. Et sit pitää keksiä joku spesiaali. En tiedä, että minkälainen spesiaali tulossa, mutta sitä sit pitää miettiä vähän myöhemmin. Joo, mulla ei oo enää yhtään mitään, mistä me puhu. Et joo. Ja se olisi taas Skanerva Vlog. Ja se ois nyt. Moi!